oikeastaan tuossa sanoinkin jo, niin mun henkilökohtainen näkemys on se, että siihen suuntaan voitaisiin aivan hyvin mennä, koska sitten siinä osittain on tietysti tämä taloudellinen puoli, että kun meillä varmasti tulevaisuudessa ei tule vähenemään, ainakin jos lähdetään siitä, että tarvitaan paljon erilaisia pienryhmiä, niin kunnissa se tarve näille ryhmille ei tule olemaan laskeva. Jos sille tielle lähdetään, niin se on taloudellisesti iso haaste, ja nyt kun eletään tämmöistä niukkuuden aikaa ja kuntien tehtäviäkin tarkastellaan, niin tämä on itse asiassa yksi asia, mikä on ollut esillä, että ainakaan se ryhmän koko, että tulisiko sitä, kuinka pieni se voi olla. Ja sitten toisaalta mun mielestä se oman uskonnon opetus, niin sitähän voi ja saakin helposti järjestettyä erilaiset yhteisöt sitten muuten, kun, että onko se välttämättä sitten oltava siellä peruskoulussa vai olisiko tärkeämpää tosiaan, että peruskoulussa tulisi tämmöinen yleinen uskontotieto, joka nimenomaan tähtäisi siihen, että lisättäisiin ymmärrystä ja tuntemusta eri uskontoihin ja näin ollen myös erilaisiin kulttuureihin, koska, kuten olen tässä toistanut, niin uskonnot joka tapauksessa vaikuttaa niin paljon ihmisten elämään ja maailmanpolitiikkaan, maailman konflikteihin, ja jos ei ymmärrä ja yhtään tunne niitä eri uskontoja, niin on aika hukassa tässä maailmassa, ja näin olen nähnyt, että peruskoulun tehtävänä se on tärkeä kuitenkin, että siellä olisi tämmöinen yleinen aine. Niin kuin mä tuossa alussa sanoinkin, niin kannatan periaatteessa yhteistä katsomusainetta, mutta mä vähän vierastan näitä taloudellisia perusteita sen takia, että elämänkatsomustiedon vahvuushan pitkälti on ollut se, että siellä on ollut käytössä pienryhmät, joiden piirissä on voinut niin kuin keskusteluttaa lapsia toistensa kanssa vertaisryhmissä oikeasti niin kuin käydä semmoista eettistä keskustelua ja pohdintaa ja pienryhmää niin kuin, puuhastelua, mitä ei sitten isossa luokassa ole mahdollista tehdä. Ja tässä suhteessa elämänkatsomustieto on tarjonnut tosi vaan valitettavasti osalle ikäluokkaa, mutta niille, jotka siellä on, niin joitakin semmoisia yleisiä väittelyn, keskustelun ja niin kuin asioiden arvioimisen taitoja, joita meidän peruskoulujärjestelmä ei muuten tarjoa. Ja nyt jos me lähdetään taloudellisilla perusteilla toteuttaa isoja katsomusaineita, se tarkoittaa, että luokkakoot todennäköisesti olisi siellä sitten samaa kokoa kuin mitä ne on kaikissa muissakin aineissa. Ja tavallaan tämäkin mahdollisuus niin kuin ihmisten lasten tällaisen vertaispohdintaan, vertaisväittelyyn ja asioiden puimiseen, niin katoaisi. Mä näkisin, että se on kyllä sääli. Se on jotain, mitä mä en haluaisi menettää. Tähän pakko ihan lyhyesti kommentoida tähän taloudelliseen näkökulmaan, niin tämä on kaunis ajatus ja mä olen ihan samaa mieltä Annan kanssa siitä, että ihanen maailmassa munkin mielestä olisi tosi kiva, jos meidän päätöksentekijöiden ei tarvitsisi ottaa sitä huomioon, että meidän pitää aina siirtää niitä resursseja jostakin jonnekin ja katsoa, mitä viivan alle jää. Ja toisaalta sitten tämä uskontotieto tai mikä nimeltään aine olisikaan, niin ei voisi olla mikään erityinen poikkeus ehkä sitten muiden aineiden joukossa, esimerkiksi vaikka tämän ryhmän koon osalta, niin kuten sitten mä uskon, että Anna lopulta tietää myös sen, että kun me eduskunnassa sitä päätöksiä tehdään, niin meidän resurssit ei vaan ikävä kyllä koskaan ole rajattomat. Eli sitten tässä tullaan just siihen, että me voidaan puhua siitä, miten asiat olisi... Ei rajattomat, mulla olisi pari viikkiä sulle, miten niitä lisätään. Miten asiat olisi ihannen maailmassa ja sitten taas siihen, että minkälaisten taloudellisten realiteettien kanssa me yritetään elämään. Pidemmän korras kymppiä vai? Jos me saadaan vähän säästettyä menoja uskonnon opetuksesta, niin se tarkoittaa, että meillä on enemmän varaa, vaikka pienentää ryhmäkokoja sitten opetuksessa yleensä, ja kyllä sekin on kovasti tarpeen. Tuossa aiemmin totesinkin jo, että oma kantani ja vihreiden kanta on se, että koulussa pitää siirtää kaikille yhteiseen tunnustuksettomaan maailmankatsomustietoon tai millä nimellä sitä kutsutaankaan. Eli siinäpä se lyhyesti kanta, mutta ehkä jos poliittisesti näyttää siltä, että ihan heti huomenna tähän ei päästä, niin kannattaa ehkä miettiä askelia kohti tällaista yleistä maailmankatsomustietoa. Ja vihreiden ohjelman kahviluolta kollegani yhdessä kokoomuksen Sanna Lauslahden kanssa eilen taisi julkaista
pohditaankin parhaillaan tämän edellytetyn minimioppilasmäärän rajan nostaminen, kun nykyään aika pienikin porukka voi saada oman uskonnon opetusta, mikä tulee tietysti monille kunnille suhteettoman kalliin, niin ehkä sitä minimioppilasmäärää voi vähän korottaa, että pitää olla pikkasen enemmän jonkin uskontokunnan edustajia, jotta se oman uskonnon opetus sitten lähdetään järjestämään. Tämä pakkouskontoprojekti pohjalta tuotu esiin tätä, kuinka tämä uskonnolluksen tunnustukset on muutos. Joskus kuulee sanottua, että onhan se tullut tunnustukset toteutettu. Kuinka kauan, mutta sitten taas esimerkiksi uskonnon kirjoissa meinaa olla tällaista, esimerkiksi, että saadaan opettaa esimerkiksi, kun rukoilee Jumalaa, niin Jumala kuulee. Eli onko realistista olettaa, että uskonnollisuus voisi olla tunnustukset, onko se tällä hetkellä ja mitä tällä ainakaan silloin, kun itse olin koulussa, sen on siitä pitkän vai lyhyt aikaa tässä suhteellista, niin silloin se ei ainakaan kyllä ollut tunnustuksetonta. Mutta no, tietysti aina kun ihmiset tekee kirjoja, niin siitä voidaan jalostaa sitä väittelyä, kuinka pitkälle sitten, tai pohtia, että voiko se olla. Ilmeisesti täällä on tänään valitettavasti en päässyt kuulemaan, mutta tästä käytetty pidempiäkin seminaaripuheenvuoroja. Mutta kyllä mun mielestä, jos se on, halutaan ottaa ja on otettu tavoitteeksi, niin siinä ainakin ihan tällaisella niin kuin arkijärjellä olisi päästävissä huomattavasti paljon pidemmälle, jos siihen halutaan oikeasti kiinnittää huomioon. Niin onhan meillä nykyään myös oman uskonnon opetuksen yhteydessä jokin erilaisia maailman uskonnot kursseja, joissa kerrotaan ikään kuin vieraista uskonnoista, ja silloinhan pyritään varsin neutraaliin ilmaisuun. Että kyllä periaatteessa se on mahdollista, nimenomaan uskonnon, ei uskonopetuksessa, mutta kyllä me siitä tosi kaukana ollaan, niin mä en ole aivan varma, onko se oman uskonnon opetuksen alla mahdollista, ainakaan nyt se ei ole näyttänyt tähän asti sitä olevan. Niin varmaan käytännössä vaihtelee. On erilaisia uskonnonopettajia ja erilaista uskonnonopetusta. Parhaimmillaan kai nykyiselläänkin on jo aika lähellä aika tämmöistä puolueetta ja tunnustuksesta, tai sitten toisestakin laidasta löytyy valitettavasti paljon esimerkkiä. Se elämänkatsomustieto, mitä itse tuli aikanaan lukiossa opiskeltua, niin oli kyllä mun mielestä kohtuullisen tasapainoista ja tunnustuksetonta, ja uskon, että siitä olisi ihan hyvä malli otettavissa yleiseen maailmankatsomusta ja uskontotietoon. Sitten heittäisin vielä tähän sellaisen, että jos meillä on tilanne, jossa on kuitenkin mahdollista valita, ja sitten meillä on esimerkiksi tämmöinen Lauslahden ja kukasta jotain esittämässä Alanko Kahiluoto esittämä välimalli, että tämmöisen yleisen osan lisäksi valitaan siihen päälle sitä omaa uskontoa, niin sitten mun mielestä hyvä kysymys on, että jos se on tämmöinen tietoisesti valittu osa omaa uskontoa, niin onko se siellä sitten enää niin ehdotonta, että se on se suurin kysymys tässä, että sen oman aidosti vapaasti valitun osan sitten pitää olla erityisen tunnustuksetonta, niin se on mun mielestä myöskin pohdittava kysymys. Niin siis tämä vaatisi muutoksia myös sen vapaasti valittavan osalta, että mä en tiedä onko Lauslahden ja Alanko-Kahiluodon mallissa sitä, mutta nykyisessä järjestelmässä omaa uskontoahan ei valita vapaaehtoisesti. Mä oon jonkin aikaa sitten aloittajan siitä, että olisi kiva, jos se oikeasti vapaaehtoistuisi, mutta tällä hetkellä se, että mihinkä konklaaviin vanhempasi sattuvat kuulumaan, niin määrää sen, mihinkä itse kuulut, ja se taas määrää sen, että mitä sulle koulussa opetetaan. Tässä saan hyvän aasisillan tähän lapsikasteeseen, mistä nyt tarkoittaa, että mä en tiedä, voiko sitä loputtomasti seurakuntia määräilläkään poliitikot, mutta ihan kiinnostunut kuulla teidän näkemyksiä siitä, kun seurakunnissa jotenkin evolutioitumassa on aika paljon ihan lapsia ja nimepäisiä jäseniä, niin tätä on vähän kritisoitu, että liitetään seurakuntaa ihminen, joka ei tajua näistä asioista tuon niin sanotut taivaallista. Kari Enkistön ei ottanut tällaista nuorisojäsenyysmallia, jonka hän ottoi jostain säästöpankista aikoina. että vanhempien mieliksi tavallaan voisi liittää lapsen seurakuntaa, mutta se olisi niin kuin sitten
tavallaan pitäisi sitten arvioida uudestaan kuin ihminen, vaikka niin kuin ripariidassa, mutta minkälaisia ajatuksia tällä herättää jostain vasemmalle? En malta olla sanomatta, että mun mielestäni Enqvist ei ymmärrä uskonnosta tuon taivaallista, mutta se on tietysti eri keskustelu. Me emme tiedä, paljonko taaperoikäinen ymmärtää uskonnosta. Mä itse asiassa veikkaan, että moni taaperoikäinen saattaa ymmärtää aika paljon enemmän kuin aikuinen. Ainakin niillä nämä rajat siitä, että millaisessa maailmassa eletään, menee hyvin eri tavalla kuin aikuisilla. Mä en näe, että lapsikasteessa tai lapsen kirkon jäsenyydessä on varsinaisesti mitään ongelmaa. Ongelmat liittyy enemmän siihen, että missä iässä sä sitten voit halutessasi erota siitä yhteisöstä, tai että missä iässä se vaatii vielä vanhempien suostumusta se eroaminen. Musta näitä kysymyksiä pitäisi pohtia enemmän. Mutta se, kuuluuko tarha-ikäinen seurakuntaa vaiko ei, niin jos me lähdetään sille linjalle, että pitää täysin niin kun saada lapsi ikään kuin pyhitettyä kaikkien katsomusten ulkopuolelle, niin sitten ne pitäisi myös niin kun kieltää kaikkia jonkin katsomuksen omaavia perheitä tekemästä lapsia, ja sitten me kuollaan sukupuuttoon. Kommentoika Ingressi myös hyvää pointtia tuosta uskonnollisen itsemääräämisoikeuden ikärajoista. No, jos hakee valtkaa vähän toisesta kiinnostavasta keskustelusta, eli poikien ympärileikkauksesta, siinähän aika painava argumentti poikien ympärileikkausta vastaan monien muiden ohella on se, että se aiheuttaa peruuttamatonta vahinkoa. Eli sitten kaveri ei voi enää vanhemmalla jäljellä päättää, että enpä saa luokkaan tulla ympärileikkaus. Joku tällainen kaste ei ehkä nyt ihan kauhean paljon peruuttamatonta vahinkoa aiheuta. Senkin, jos sitten nuori päätyy vanhemmalla jäljellä vaikka ateistiseen maailmankatsomukseen, niin se, että joku on vettä pitkotellut päällä, niin ei varmaan kauhean paljon enää sitten haittaa. Yleensä tästä uskonnollisesta itsemääräämisoikeudesta. Meillähän on Suomessa menty koko ajan pikkuhiljaa siihen suuntaan, että yhä nuorempana nuorilla ja myös lapsilla on yhä enemmän sananvaltaa omaan elämäänsä. Ja kyllä se pitäisi käyttää myös uskon asioihin. Eli jos on halu erota uskonnollisesta yhteiskunnasta, niin sen pitäisi olla mahdollista vaikka nuorella jälkeen. Näin. Olennaisemmaksi kuin sen kysymyksen siitä, että voidaanko taaperoita heiltä itseltään kysymättä, niin kastaa, niin nimenomaan sen, että sitten kun itse alkaa ajatella asioita ja tehdä valintoja, niin että on oikeus olla kuulumatta ja päättää mahdollisimman aikaisessa vaiheessa itse, ja että miten se pystytään toteuttaa mahdollisimman hyvin, niin siihen kiinnittäisin enemmän huomioon kuin tähän varsinaiseen kasteeseen. Niin, en malta olla tuohon Narakseen sanomaan, tämä menee nyt kyllä vähän filosofoinniksi, niin toteamatta, että kristitythän ovat yleensä ottaen sitä mieltä, että kaste aiheuttaa peruuttamattomia vaikutuksia, ja näin ollen se on verrattavissa ympärileikkaukseen hyvässä ja pahassa. Niin kristittyjen mielestä, mutta jos ihminen täytyy ateistiksi vanhemmalle jäädä, niin hän ei varmaan sitten tätä tulkintaa jaa. Jos päätyy vaikka islamilaisiksi. Kiinnostaa kuulla tähän väliin ja ihan konkreettisia, miten te määrittelisitte ikärajan tällaiselle uskonnollisen itsemääräämisoikeudelle, mitä sanotaan. Onko nykyiset hyvät vai? Jos siellä on tulla. Mun mielestäni niiden pitäisi kulkea jollakin lailla yksissä siihen, että miten ylipäätään meillä määritellään, että lasta pitää kuulla. Et meillähän 12-vuotiaalla on jo aika lailla vahva itsemääräämisoikeus, ja siinä kohtaa mun mielestäni pitäisi olla mahdollisuus jo sellaisissa tilanteissa, kun vanhemmat ei ole valmiit vaihtamaan uskontoa tai luopumaan uskonnosta, niin erota kirkosta. Mutta sitä nuorempien kohdallakin, niin musta esimerkiksi vanhempien luvalla, niin vois erota kirkosta. Nythän se ei ole mahdollista, jos mun lapseni 9V haluaisi erota kirkosta, mun pitäisi erota myös, jotta hän voisi erota kirkosta. Onko siellä eri mieltä? Mä olen vähän eri mieltä tuosta, että tämän laki. Joo, ei siis, eihän mä niin uskonnonvapauslaki sido yhteen vanhempien ja lasten uskonnollista asemaa. Kyllä lapsen voi erottaa kirkosta, koska vaan.